Toistaiseksi Natsuko oli hyvä nyt puhtaasti. Ei tiedossa olevia virhepisteitä. Tästä maastoitteisesti kokeilista seuraa sisäinen kieltäytymisestä tulee 20 virhepistettä ja toisesta kieltäytymisestä samanlaisella 40 virhepistettä ja kolmannesta kielosta yläpään. Lisäksi tämän ihanneajan ylittämisestä seuraa virhepisteitä. Niin, just tosta se 20 Niin. Kato, emme kävellyt sisällä. Mä en ole kävellyt tuolta pois.